Eli me viime vuonna, kun me kohdattiin ensimmäisillä tasa-arvopäivillä, pohdittiin tasa-arvotyön mahdollisuuksia ja haasteita ja tehtiin vähän SWOT-analyysiä. Ja nyt mun olisi tarkoitus kertoa teille hyvin lyhyesti se, että mistä me viime vuonna juteltiin, jotta nekin, jotka eivät olleet viime vuonna paikalla, pääsevät tähän keskusteluun mukaan ja ehkä me, jotka olimme paikalla, myös muistamme, mitä me ollaan juteltu. Aika paljon puhuttiin siitä, että tasa-arvotietoisuus on lisääntynyt ja asennemuutosta on tapahtunut suomalaisessa yhteiskunnassa, että erilainen tasa-arvotoimijuus ja yhteistyö on vahvistunut. Nämä nähtiin positiivisena asioina. Ja sitten ihmiset toivat esiin myös omia onnistumisiaan tasa-arvon edistämisessä joko ruohonjuuritasolla tai ihan hallituspolitiikassa asti. Konkreettisina esimerkkeinä viime vuonna mainittiin muun muassa onnistuneet tasa-arvokoulutukset, mediakeskustelun aktivoituminen, tasa-arvonäkökulman esiin nostaminen oman alan tutkimuksessa, oman tutkimuksen hyödyntäminen käytännössä, sukupuolisilmälasien omaksumisen myötä tapahtunut pysyvä muutos. Yksilö- tai työpaikkatason onnistumiset tasa-arvoisen palkkauksen edistämisessä, kiintiöiden käyttöönotto, tasa-arvoisen vanhemmuuden edistyminen, miesnäkökulman vahvistuminen tasa-arvopolitiikassa, yhdenvertaisuusnäkökulman vahvistuminen ja maahanmuuttaja naisten kotoutumisen ja itsenäisyyden edistäminen. Eli nämä oli niitä hyviä asioita, mitkä tuli keskustelussa esiin. Sitten puhuttiin siitä, että tasa-arvotyön ongelmat liittyy etenkin resursseihin ja tasa-arvon edistymisen hitauteen. Ja myös työn tavoitteettomuuteen ja käsitteiden vierauteen ja epäselvyyteen. Mutta eniten kommentteja viritti tasa-arvon arvostuksen ja resurssien puute. Eli oltiin sitä mieltä, että edistys on hidasta, koska ei ole resursseja ja sitten myöskään laiminlyönneistä ei seuraa riittäviä sanktioita. Ja tästä syystä todettiin, että tasa-arvotyö törmää uudelleen ja uudelleen samoihin teemoihin. Ja sitten myöskin nähtiin ongelmana se, että edelleen suomalaisessa yhteiskunnassa jotkut ajattelee tasa-arvon arvona tai asenteena. Ja silloin tämmöinen voi johtaa siihen, että ajatellaan, että tätä työtä ei tarvita. Keskustelussa tuotiin myös esiin se, että meillä on organisaatioissa ja organisaatioissa on portinvartijoita, joiden asenteet ovat ehkä vielä tasa-arvotyön vastaisia tai eivät ainakaan mahdollista sitä tasa-arvotyötä. Sitten todettiin, että tasa-arvotyön kehittäminen miesten sukupuolten moninaisuuden ja intersektionaalisuuden ja normikriittisyyden näkökulmasta on edelleenkin hyvinkin tarpeellista. Myöskin todettiin se, että kun tasa-arvotyö on siellä marginaalissa, niin silloin se voi myös johtaa siihen, että me kaikki kilpaillaan tilasta ja äänestä siinä, mitä me tehdään. Sitten keskustelussa pohdittiin myös tasa-arvoasiantuntemusta, jonka osa näki liian sementoituneena, muutoshaluttomana, abstraktina ja vaikeasti lähestyttävissä olevana, jopa ylimielisenä. Ja sitten taas osa kiinnitti huomioon siihen, että meillä hirveän helposti ihmiset julistautuvat tasa-arvoasiantuntijaksi. No sitten kun keskusteltiin niistä, että mitä muutoksia tarvitaan, niin mainittiin muun muassa se, että meidän pitäisi vihdoinkin päästä eroon siitä illuusiosta, että meillä on jo se toteutunut tasa-arvo. Määritellä tarkemmin tasa-arvon käsitettä ja niitä tavoitteita, mitä tavoitellaan. Ja lisäksi korostettiin sitä, että se tasa-arvo ei ole vaan arvo, vaan että sen edistäminen on toimintaa
ja pitäisi olla myöskin keinoja arvioida sitä tasa-arvon toteutumista. Ja myöskin tutkimustiedon ja ihmisoikeussopimusten sitoumuksia toivottiin hyödynnettävän enemmän päätöksenteossa. Sitten keskusteltiin jonkin verran myöskin konkreettisista ehdotuksista, ja siinä keskustelussa tuli esiin etenkin ammattilaisten, esimerkiksi sosiaali- ja terveysalan ammattilaisten, opettajien ja kasvattajien opinnot, se, että siellä olisi niitä tasa-arvosisältöjä niissä opinnoissa, ja että yleissivistävään ja koulutukseen ja perusopetukseen toivottiin myöskin lisää tasa-arvosisältöjä. Nyt tämä on oma huomioni, ei liity viime vuoden keskusteluun, mutta minusta tässä on vähän päästy perusopetuksen suhteen esimerkiksi eteenpäin viime vuodesta. Sitten ehdotettiin pitkän aikavälin tasa-arvostrategian laatimista, sukupuolikiintiöitä kaikkeen valmistelutyöhön, talousjärjestelmän suvausta, vanhempainvapaan 6+6+6 mallin käyttöönottoa, verohelpotuksia tasa-arvossa edistyneille yrityksille ja miesjärjestöille lisää tilaa tasa-arvokentällä. Kunta- ja aluetasolla tehtävä tasa-arvotyö nousi paljon esiin siinä keskustelussa, ja tästä me myöskin ollaan tässä nyt vähän jatkamassakin. Kuntiin ehdotettiin tasa-arvotoimikuntia, monessa kunnassahan semmoinen onkin, mutta tämäkin oli esillä keskustelussa. Ja valtakunnallisen tasa-arvopolitiikan tasa-arvokeskustelun ja myös tasa-arvopäivien toivottiin jalkautuvan myös alueille. Tässä oli tämmöinen pikainen katsaus siihen viime vuoden keskusteluun, ja ehkä tästä nyt sitten jatkamme eteenpäin. Kiitoksia, Hanna. Hyvät oli muistiinpanot viime vuodenkin tasa-arvopäivistä, ja se on tietysti aina huojentavaa tieto osallistujille, että täällä esitetyt ajatukset eivät mene mustaan aukkoon, vaan ne johtavat johonkin, ne kootaan, niitä analysoidaan ja sitten ne vaikuttavat käytännön tasa-arvotyöhön eri paikoissa, eri organisaatioissa.